jokavuotinen FinnFEST järjestetään nyt viikonloppuna Minnesotassa, mikä on yksi suomalaisuuden keskuksissa Yhdysvalloissa. Juhlia on seurannut kirjeenvaihtajamme Mika Hentunen. Suomalaisilla ei ole omaa seurataloa Minneapolisissa, mutta se ei menoa haittaa. Tanssiaisia varten he vuokrasivat tilat tanskalaisille. What does Finland mean to you? Finland, it's, I remember the first time when I went to Finland, when we landed there, we just cried. So it's always my homeland, and I always love to go back there again. And we were there just in June. Täällä yli 50 vuotta Yhdysvalloissa ja sitten myös Suomessa, niin miten sitten kumpi paikka on mieluisampi? No se on niin paha verrata yhtä isoa maata, yhtä valtiota, niin kuin Minnesota ja Suomea voisi verrata. Minnesota valtio on niin kuin Suomi ja Ruotsi, mutta Amerikka on niin iso, sitä ei voi verrata. Suomalaisuus on Minnesotassa kaikkialla läsnä. Saunatehtaalla menee hyvin. Perinteisen puu- ja sähkösaunan suosio on viime aikoina Pohjois-Amerikassa kasvanut. The president of Finland, Sauli Niinistö. Jääkiekko on suosittu. Presidentti Niinistö pääsi pudottamaan aloituskiekon NHL-joukkueiden harjoitusottelussa. Minnesota Wildin kapteeni on Mikko Koi. Me vielä aikana meillä on suomalaisen sisu. Kulla on vielä tärkeä, kun meillä on tulla kahvi. Mutta kanssa kun sanotaan Olympic Games, täällä on vielä uutta suomalaisella. Minneapolis on yksi Amerikan suomalaisten keskuksista ja näinä päivinä kaupunki on tavallistakin suomalaisempi FinnFESTin takia.